Siihen koulutta kouluu! Hyvä Heidi, sä ehdit siihen vielä käytävälle. Hyvä Lotta! Ylöspäin! Vastaa nyt! Tiivistä linne valmiiksi, tiivistä! Vielä vaan! Okei, hyvä! Nyt oli pallo maassa! Pomapeli saatiin käyntiin, sama jatkuu vaan! Okei, ja nyt mennään! Lotta edellä! Pitäkää laita. Ja mene vaan. Hyvä Jenta. Jenta! Mitä nyt? Hei. Varo! Vielä puolustu. Pois. Tässä välit. Lähde vaan! Eteenpäin, tytät mielu. Ja pohja! Niitä jo! Noin. Pakko voittaa, Linne. Hyvä, just näin. Ja nyt aloitteita! Edelleen, hei, nopea reagoin. Tuo hyvä reagointi! Okei, ja nyt tehdään se sininen! Heidi! Isoja. Nyt kun linne alas. Linne alas kans. Peruuta. Ja riistä nyt voit. Hyvä. Paro selkä. Tuukse jenttä vaihtoo. Hei, nyt muistakaa tytöt, kärjet, Lotta, Duudi! Okei, ja jenttä, go! Oi, kun se melkein onnistu. Enemmän hereillä vielä. Tuostahan se Kari justiin saanut. Aakeli. Se olisi ollut hieno maali, kun siitä oli justiin puhetta. Hyvä puhe. Oi, kun hienosti. Ota! Myrtsikin jo! Tule vastaa sieltä! Hyvä ajatus, Heidi. Loistava. Nyt taas kädet, jenttä Lotta.
linkit kanssa. Linkit töitä. Ja sit mennä. Hyvä. Rauha. Mitä? Nopeasti sitten. Mikä se on? Tuu käymään nyt sitten, se on pakollinen tarve. Mikä se tapahtuu? Se oli palveluri. Siellä jäntää! Rauha. Ei enää. Jää taakse juoksuja vaan! Me vaan! Pelaa! Hei! Tää loppuu nyt! Paine. Seuraava. Ja mennä. Reagoi nopeasti nyt ja kenttä reagoi. No, sitten pelataan. Vielä vaan. Koita. Vielä! Hei! Valin pelaa. Suora puna. Hyvä Jetta, hyvä duuni! Ja palkitaan. Just noin Jetta. Kaikki reboundin! Hyvä ratkaisu, että nostaa jalkaa. Ihmisiä asti pelataan. Hei, ja uudestaan alkaa. Nyt hyvin pylly taas lähtee. Jalvaa. Tero, ota taas. Jalvaa, go! Terävyyttä! Mene vaan nyt! Vielä vaan! Paine! Ja sit mennään, Jetta, vielä yksi jaksaa! Hey,
Oi kuois ykkösellä vaan. Nyt aloitin liitto, tyhjä tila. Me vaite. Jättä, jättä! Paro selkä. Kyllä se seuraa, heiti töitä tytöt! Jaksaa näksy! Ja seuraavat. Ja jamppa menee, jamppa menee. Tule! Ei se meidän soita, että ei ole. Se on meidän tosopeli. Ei, ja nyrki ehtii. Oho. Ja ykkönen. No. Para! Rauha. Jengi ylös vaan jengi. Älä hei, reagoi! Hyvä työ Lotta! Vielä vaan jättää! Vielä pala! Seuraava linja tulee jo! Seuraava! Just näin! Kuka? Oi! Toinen lait! Iso syöttö! Loistava Heidi! Jatka laitaa! Ei, kuka te reagoi! Eteenpäin, nyt vaan! Ei. Lentää olla turhaa, yritä sillä. Puhu Heidi, kun tuli sulle hyvin. Hyvä nyrkkipaikko. Peruttava. Jaska, tulevaan! Hyvä Jenni! Vielä saat! Jenta! Hieno peli, loistavaa. Kuka me? Ylös! Mene vaan ohi! Toinen! Vielä vaan töitä! Ei.
Ota oikeasti Tempa ja Ture valmiin. Mä jää roikkumaan. Joo, ikään, hei, älä kaiva, älä kaiva! Just noin! Pysy lähellä, Maxi! Hei, kentälle. Tota, luomat vielä ja huittaa. Emppu! Huili! Maxi, huili! Jätä nauha Jaskalle! Mene! Hyvä, just go! Hyvä, jatkuu! Sori. Kato siltä! Loistava! Loistava kuva! Hyvä kuva! Tosi kovat kanssa, että olin korttikin. Haluu!
Lassen. Mitä sä oot siinä Lassella? Mä en tiedä. Mä en tiedä. Jaa, hyvä oli. Sininen kaarta. No päätä sininen linja. Ja syöttö lähti. Hyvä kumpa, koko ajan hyviä juoksia, kumpa hei. Katsokaa laidat myös. Okei, ja tuota molke syy. Nyt pitää noihin oppia reagoimaan. Vielä vaan, lähellä vaan. Vielä vaan töitä, Mine! Hyvä Siltsu, voimaa vaan! Ja duuni vielä, duuni hei! Joku helppo sinne alle päästä sieltä! Hyvä ala! Vielä vaan! Lailla vaan! Hyvä Jaskaa! Täällä menee! Leveydet löytyy! Hyvä Jyvi, puhui! Leveys löytyy vielä kiinni! Voimaa! Siellä vaan yhden! Katsotko pitkin nostaa uutiksi, menikö siellä vaan? Oi, kun hieman! Nosta yli vaan! Helppoja yli, hei! Mitsi on lähellä? Tule vaan tuonne! Vähän nopeampia syöttejä tuosta keskellä. Ja tulee, teitä vaan kuka, varmaan tulee. Olkaa hiljaa! Nostakaa teidän itsekunta tuonne taivaalle, olkaa! Ei oo sanoja pitää ottaa kehoja. Mä elin näistä, menee hyvin. Sillä lailla minne. Seuraava tulee jo ilo. Hyvä! Itse luottaa. Teillä pitää olla korkea. Hyvä tytö! Hyvä Jenni! Itse luottaa, pitää olla tuonne. Vai vaikea. Jää!
Okei, joku jatkaa ja takana tapahtuu jotain. Lotalla on jo pois. Pomppaa. No mennä. Jäi tyhjään tilaa tänne. Varo. Joo alla. Hyvä. Ja sit vai boksi. Okei, tästä tehdään. Taas loistava Kuba. Kyllä se riittää, että siellä on yksi. Okei, Stella silt sujuu hyvin. Nyt pusketaan. Paado asiaan. Pallo vaan. Ja mene palloon! Hyvä oli Stella! Hyvä kulma heiti taas. Hei, muistakaa taas, muistakaa kärjet, hei! Siltsu, go, siltsu! Joo, hyvä työ. Henna voisi olla tuolla. Varo! Liikuta isosti. Siltsu! Ääni mukaan tohon juoksuun, niin Henna tietää, että on kaveri mukana. Kuba keskity peliin. Hei, kärjet muistaa, keskikenttäkin voi nostaa vähän. Ja sit pitäis mennä jo nyrtsi nopeemmin reagoin. Seuraava tulee jo. Mä oon keskustellut pikkuisen paljon. Hyvä pitää itseä. Kaikki uutamaan. Aina kun on hittu.